herra! Istukaapa uudemman kerran alas! Ja antakaa minun laulaa teille tästä uskomattomasta tilaisuudestanne! On näitä Alibaban homoja, jotka sun persettäsi himoa! Mut löytyy sut hihas pari smurfia ja niillä pistät läskejä tummuamaan! Voit halutessa olla Rocky Balboa, sulla on endurance mahtavaa! Ah, voit saada mitä vaan, kun mua vähän hinkaat! Mä tulin täyttämään teidän toiveenne! Olen ärsyttävä-espanjalainen, tai mikä vittu olinkaan? Täs uunis vähän kanaa, mut varo influenssaa! Nyt jo korvaan tuikkaan mulkusi, jos se sinua naurattaa! Me ajetaan sun perse karvas, saat ihan mitä vaan! Voit saada meksikolaisorjan, joka paskaa takojaan! A on Akoseneka, ja B on Tokaa! Täl tiedon määrällä ei häviä, jäänyt joku random bullshit kohta! Hei suon! Tää aika päätön juttu. Oletko sinä päämies? No tää onkin aivan mahoton. Mä olen Pupu Jussiin ja vitut mä olen saatanas mau! Ups, tuli sumalattu pari huoraa. Ei ole kaveria parempaa, joka pillua tarjoaa. Älä kassejas pudota tai stondaa, kun näytän sulle jotain mahtavaa. Tarvit hullun paperit, et pysty mun kanssa hengaamaan. Nyt saat kertoa minulle kaikki seksifantasiasi. Oho, mitäs vittua tää riittää just pyyhkimään minun perseeni? Mikäs vittun shiva säkin oot, ei ku et olekaan. Mut eipäs nyt tuu taimata. Mitä vittua, vittua sinä haluat, haluat? Mitä vittu sinä haluat? Mitä vittua sinä haluaa? Yes!